Minä olen Markku Impiö ja olen Wellner Oy:n toimitusjohtaja. Wellner Oy kehittää ja valmistaa putkihitsaustyökaluja putkihitsareille. Wellner Oy on perheyritys ja meidän myynnistä tällä hetkellä noin reilu puolet menee vientiin. Saimme idean, että olisi tärkeää, jos tämä putkenpyörityslaite olisi langaton. Asiakkaalla on ongelmia työmaalla näiden kaiken maailman letkujen ja johtojen kanssa ja ne aiheuttaa myös työturvallisuusriskiä. Olimme yhteydessä ELY-keskuksen asiantuntija ja kysymme, että löytyy vähän taloudellista apua ja myöskin riskiä pienennetty, jos me lähdetään tämmöistä hanketta viemään eteenpäin. Minä olen Janne Ranta Pohjois-Pohjanmaan ELY-keskuksesta ja olen toiminut yhdessä Wellner Oy:n kanssa tässä hankekäsittelyssä. Ja kertakorvausmallihanke on tämmöinen soveltuva tämmöiseen tuotekehityshankkeeseen, joka on hyvin niin kuin, tämmöiseksi tuotoksiksi määritetty. Eli tässäkin tapauksessa oli nämä prototyypit oli selkeästi määritetty hankkeen sisällöksi. Ja siinä mielessä tämä kertakorvausmallihanke toimii tässä tapauksessa hyvin. Kertakorvausmallihanke toimii muissakin tapauksissa kuin tämmöisissä tuotekehityshankkeissa. Voidaan selvittää erilaisia kansainvälisiä markkinoita. Voidaan hankkia yritykseen uutta osaamista. Miettiä erilaisia niin kuin kasvun mahdollistavia tekijöitä, miten yritystä saadaan kasvatettua tyypillisesti kansainvälisille markkinoille. Se soveltuu myös EU-tasoisen hankkeen hakemuksen laatimiseen. Kertakorvausmallihankkeen kokonaiskustannukset voi olla maksimissaan 60 000 euroa, johon ELY-keskuksen kautta myönnettävä tuki on 60% tästä kokonaiskustannuksista. Eli puhutaan lähtökohtaisesti kohtuullisen kokoisista hankkeista ja siihen kohdistuva avustusprosentti on vallan hyvä. No, tämä kertakorvausmalli oli kyllä tosi mukava niin kuin näin yrittäjän näkökulmasta verrattuna tämmöisiin perinteisiin kehittämisavustuksiin. Että sen jälkeen, kun saatiin yhdessä tämän hakemuksen jälkeen jumpattua tämä projekti kuntoon, niin sen jälkeen me toteutettiin ja raportointi oli tosi lyhyt. Me esiteltiin se proto ja muutama sana raporttia ja homma oli siinä, rahat tuli. Suosittelen.